Chilille, terve! 4000 Q&A. Neljätuhatta tilaajaa meni rikki. Aivan huikea määrä, äärimmäisen iso kiitos siitä. Tämä video mulla piti tehdä jo paljon aikaisemmin, kun teitä on nyt jo pitkälle päälle 4000, että pienen verran myöhässä tämä tulee. Pahoittelut siitä, mutta ruvetaan katsoa nyt, että minkälaisia kyssäreitä te olette mulle heittänyt. Ajattelin, että keskityttää nyt vähän enempi semmoiseen henkilökohtaisen kukaan minä oon, että en niinkään kasvatuskysymyksiin nytten vastaa. Niitä kasvatuskysymyksiäkin kyllä tuli useampia, mutta että niihin on vastaillut muilla videoilla ja niistä joka tapauksessa niin on tehnyt videoita tai tuun tekemään videoita, niin keskityttää vähän enempi siihen, että kukaan minä sitten oon. Vanahoille tilaajille niin muutamia tuttuja kysymyksiä saattaa tulla, mihin on aikaisemminkin vastannut, mutta koska teitä on tullut niin paljon lisää, niin siellä on varmasti uusiakin, jotka ei ole niitä aikaisempia Q&A-videoita nähnyt. Perusasiasta, jos lähdetään liikkeelle, niin Ilikkahan minun nimi on, 84 syntynyt, eli täytän 37 tänä vuonna ja asun Oulussa. Noloin asia tai tapahtuma, mitä olet tehnyt, mitä häpeät itsessäni, vastaavasti tietenkin parhaat tapahtumat on asiat, mistä olet ylpeä itsestäsi. Tosi hyvä kysymys, piti vähän jo oikeasti miettiä. Mitä tuohon noloimpaan asiaan tai tapahtumaan, niin mulla on siltä, että mä en hirveästi osaa hävetä mun omia tekemisiä. Toki mä en sitten teekään semmoisia asioita, mitkä sitten voisi jäljestä käsin kaduttaa, mutta jotakin muita tämmöisiä niin kuin asioita yksittäisiä, niin mä en osaa tosiaan mun tekemisiä hävetä. Eli oon muun muassa löytänyt itteni kävelemästä Nummirokissa saunan jälkeen alasti siellä alueella ja ihmetteli vaan, että miksi ihmiset tuijottaa sitten, että no perhana, että siksi kun mulla ei ole vaatteita päällä. Niin mä en niinku tämmösiä asioita osaa silleen hävetä, että se on niinku vaan tapahtumia siinä missä muutkin. Niin se, että mä en niinku mitään yksittäistä tapahtumaa en kyllä osaa tosiaan hävetä. Ja vähän liittyy sitten tuohon, että myöskään niin kuin hirveän hankala mulla sanoa sitten mitään noloa asiaa, mitä mä olisin tehnyt, koska jos mä en häpiä mun tekemisiä, niin en mä myöskään sitten koe niitä niin kuin nolona sitten. Monesti on tosiaan tilanteita, missä toisella vastapuolella saattaa tulla niin kuin hyvinkin kiusallinen olo. Nyt en osaa mitään esimerkkiä sanoa, mutta vastapuoli voi tilanteesta kiusautua ja mulla tulee sitten vaan semmoinen, että no mitäs tässä on, niin ei ole tosiaan semmoista asiaa, mitä minä itsessäni häpiäisin. Mutta mitä sitten, että mistä olisin ylpeä itsestäni, niin ensimmäisenä tietenkin tulee mieleen mun mukulat. Mulla on kaksi äärimmäisen hienoa muksua ja koen sitten ainakin jossain määrin hyvää isää sitten olevan, niin siitä minä olen erittäin ylpeä itsessäni. Toinen, mitä tulee mieleen, niin se, että mulla on tosi paljon kavereita, hyvin läheisiä ystäviä, mitkä on mulle tosi tärkeitä, niin mä saan mun ystäviltä samanlaista vastakaikua sitten, niin mä myöskin koen olevani hyvä kaveri. Tykkäsin niistä sun mökkivideoista. Milloin uusia? Paljonko hyppäät pituutta? En tiedä, paljonko hyppään pituutta. En ole pituutta hypännyt sitten varmaan yläasteen liikuntatuntien jälkeen. Silloin muistaakseni 3 metriä ja jotakin, olisiko ollut 3,5 metriä ehkä hyppäsin pituutta silloin. Voi mennä aivan mettään, en ole yläasteen jälkeen hypännyt pituutta. Ja mökkivideoita, niin tulee kyllä, niitä on kehuttu itse asiassa tosi paljon. Mukava kuulla, että tykkäsit niistä. Niin kyllä niitä jossain vaiheessa tulee, nyt varsinkin kun kesä alkaa, niin saattaa sitten mökilläkin käydä kuvailemassa. Mikä on lohikärme hedelmän tila vai veikö ne pirulaiset senkin hengen? Ei vienyt, se on hengissä ja voi hyvin. Tehdään siitä joku tilannepäivitysvideo jossain vaiheessa. Onko mahdollista tehdä siemenvaihtareita? Ehdottomasti siihen hyvä paikka on tuo Facebookin chilifoorumi.fi-yhteisö. Siellä varmaan, jos ei päivittäin, niin ainakin viikoittain kyllä sitten porukka siemeniä keskenään vaihteille, niin siellä kannattaa ehdottomasti kysyä. Pitkään teikäläisen videoita katsellut, mutta 4K kunniaksi subscribasin vihdoin. Iso kiitos siitä. Ja voisitko tehdä lyhyen listauksen omasta mielestä parhaista lajikkeista ja niiden käyttökohteista? Tuota mun lempichiliä, sitä kysytään tosi useasti ja mä aina joudun tylsästi vastaamaan, että en tiedä. Niitä on niin paljon, mä oon kasvattanut 10 eri chilejä ja maistellutkin vielä enämpi sitten. En tiedä montako kymmentä chiliäkin, eri chiliä mä oon maistellut, mutta tosiaan 10 eri chilejä. Mä oon kasvattanutkin 10 eri chilejä. Niin mä en osaa kyllä lempichiliä sitten sanoa.
Mutta jos nyt jotakin sanoo, niin rokotot on yleisesti ottaen, kaikki rokotot on tosi hyviä. Pakkatumeista sitten niin tietenkin perinteiset ajikristalli on tosi hyvä, ajifantasu on tosi hyvä, sen ne eri versiot. Kun niitä on tosiaan niin paljon ja käyttökohteita sitten vähän chillin mukaan, niin tylsästi joudun sanomaan, että en tiedä. Mutta sanotaan näin, että melkein kaikki, mistä mä oon tehnyt jonkun arvostelun tai lajikeesittelyn, niin oon tykännyt ihan yksittäisistä. Esimerkiksi limon oli semmonen, mikä ei oo se kaikista mieluisin, mutta sanotaan näin, että kaikista, mistä videota löytyy, niin kyllä mä niistä kyllä oon tykännytkin. Mikä on ikävin kokemus kautta tapahtuma liittyen chileihin kautta harrastukseen? No, mulla ei onneksi mitään esimerkiksi vesivahinkua pitää puuta koputtaa, ei oo koskaan käynyt tai muuta. Ripsiäisiä on tullut pari kertaa, niin sanotaan näin, että ne lienee sitten ikävin kokemus, jos joku yksittäinen pitäisi sanoa. Voitko sä tehdä jotain chilikastiketta? Tätä kysytään kans paljon, että tuleeko mulla omaa kastiketta tai tuleeko mulla omaa makkaraa tai muuta. Mikä onkin helpommin sanottu kuin tehty, että jos mä Atrialle laittasin viestiä, että hei, tehdäänkö yhteinen makkara, niin ei varmaan onnistuisi. Mutta sanotaan näin, että jos sopiva yhteistyökumppani löytyisi sitten vaikka makkaran tekkoon tai sitten chilikastikkeen tekkoon, niin ehdottomasti olisin kyllä kiinnostunut. Ja jos kysymys tarkoitti sitä, että tekisin niin kuin vaan että jonkun videon, missä näyttäisi, miten chilikastiketta tehdään, niin sitäkin on kysytty tosi paljon. Ja sanotaan kyllä semmoinen nyt jossain vaiheessa tulee, jahka mä nyt saan opeteltua sitten, että mä pystyn tekemään siitä hyvää sitä videosta. Tällä hetkellä mä en osaa niin kuin itse tehdä chilikastiketta niin hyvin, että mä lähtisin siitä videota tekemään ja neuvomaan muita, miten sitten tehdään. Mutta niin kuin sanoin, että jos kaupallisessa mielessä ihan niin kuin kauppojen hyllylle chili-ilen kastike, niin heti jos löytyy yhteistyökumppani siihen, niin ehdottomasti. Mistä alkoi chili-harrastus? Tuo on myös hyvin yleinen kysymys, mitä mulla varsinkin striimeissä on paljon kysytty. Lähti siitä, että mulla serkkupoika osti aikanaan siis semmoisen ihan järkyttävän iso akvaario. En muista, että oliko se nyt 1600 litraa. Joka tapauksessa se oli niin iso se akvaario, että sitä ei pystynyt niinku yksin kantamaan. Ja mulla, meitä oli kolmen, vai oliko peräti neljä tyyppiä. Mulla serkkupoika soitti tosiaan, että heitä voitko tulla kantoavuksi, että hän on menossa hakee tuommoista tosi isoa akvaariota. Mä tänään totta kai jo. Mentiin sitten, se oli ihan niinku yksi, ei ole mikään firma, vaan ihan yksityishenkilö, joka sen myi. Mentiin, se oli pariskunta. Ja siellä oli sitten sillä pariskunnalla, niin ne harrasti chilinkasvatusta. Niillä oli, joka nurkassa oli joku chili kasvamassa ja oli vaikka minkä näköistä puskaa ja järjestelmää siellä ympäri kämppää. Ja sitten niillä oli, niinku sadonkorjuu aika, niillä oli keittiön pöytä aivan notkolla. Kaiken eri värisiä ja eri muotoisia ja erinäköisiä chilejä. Ja siinä mä katsoin, että onpa vitsi miten hienon näköistä. Ja se antoi se mies mulle vielä sitten yhden perunan white habanero. Että maistapa tuosta, ja mä maistoin, ja kyllähän se poltti ja näin. Ja, niin, mutta se miltä se näytti se paikka, kun siellä oli tosiaan, joka paikassa oli joku puska kasvamassa, niin mulla jäi siitä kukkumaan sitten semmoinen takaraivo, että hei vitsi, että tuo oli hienon näköistä, että mäkin haluan kokeilla. Ja sen jälkeen sitten, niin en muista, oliko ihan kaupan paprika vai oliko peräti se kaupan punainen pitkula. En muista sitä ensimmäistä kertaa, mutta sitten otti ihan vaan kasa siemeniä ja multa ja tökkäsin ne sinne. Ja no senhän tietää, että kun semmoisen pikkuruukkuun, kun laittaa 15 siementä vai mitä ikinä laittonkaan yhteen pienen nippuun, niin nehän, kyllähän niistä lähti itämään, mutta sitten eihän siitä mitään tullut, kun ne kietoutuu toisiaan näin. Ja sitten kun epäonnistui monta kertaa siinä yrityksessä ja sitten rupesin kaivamaan vähän tietoa, että miten tätä oikeasti tehdään, ja löysin sitten sen aidon alkuperäisen chili-foorumin, josta mä sain ihan mielettömästi apua. Niin siitä se lähti, ja nyt ollaan tässä. Minkä tyyppiset kastikkeet kautta chilit sopii minkäkin tyyppisen ruokaan? Hankala kysymys siinä mielessä, että se on ihan omista makuunystyröistä kiinni. Itse mä tykkään hapatetuista kastikkeista. Mun mielestä ne sopii joka paikkaa, varsinkin kanan kanssa hapatetut chilit tai hapatetut kastikkeet on ihan mielettömän hyviä, mutta voin kyllä laittaa lähestulkoon joka ruokaa. Niin se vähän riippuu kyllä ihan, että mistä sitten tykkää. Vähän tylsäsi joutuu vastaamaan, mutta näin itse ajattelen. Saammeko nähdä kanavalla Hot Wings-aiheisia videoita? Niitä löytyy useampia ja tehdään mahdollisesti lisääkin. Minkälaista musiikkia kuuntelet? Lempibändi?
On aivan musafriikki. Mä kuuntelen musiikkia todella, todella paljon. Musiikki on mulle ihan mielettömän tärkeä asia. Ja soitan itse kitaraa, joskaan en älyttömän hyvin. Lähinnä siis omaksi iloksi rämpyttelen, mutta niin kuin sanoin, niin ihan mielettömän paljon kuuntelen musiikkia. Mulla soi ihan jatkuvasti Spotify ja maksan Spotify Premiumista. Lempibändiä en osaa sanoa, koska niitä on niin monta. Se tuli nyt se sinun Spotify-vuotesi, mikä aina kertoo, että minkä verran on kuunnellut Spotifyta vuoden aikana ja muuta, niin siellä oli vähän yli 1600 eri bändiä kautta artistia, mitä mä oon vuoden aikana kuunnellut. Niin sekin jo kertoo sen, että en kyllä lempibändiä osaa sanoa. Mutta se, että minkälaista se musiikki sitten on, niin metallimusiikki on niin kuin mulle erittäin rakas. Ja vähän, että mitä raskaampi, sen parempi. Black metal ja death metal on mulle niin kuin kaikista lähimpänä sydäntä. Tykkään niin kuin siis mahdollisimman raskasta ja rankasta metallista. Mutta kuuntelen erittäin paljon folk metallia, viikinkin metallia ja näin. Että siis kaikkia metallin alalajia tulee kyllä kuunneltua. Mikä on mielestäsi paras yleismausta, joka sisältää chiliä valmiin ruoan maustamiseen? On se sitten punaista lihaa, kanaa tai kasvisruokaa? Mä käytän aika paljon itse sooseja, kastikkeita käytän ruoan maustamiseen. Totta kai myöskin sitten ihan kuivattua chiliä rouheena, mitä itse teen. Mutta sitten jos yksi ainoa pitäisi nostaa, niin chipotlet on semmosia, mistä mä, tai ylipäätään niin savustetut, niin savuaromiset kastikkeet on niin todella hyviä. Mutta vähän riippuu sitten tosiaan, että kanan kanssa sopii pikkusen erilaiset, mitä punaisen lihan kanssa, yhtä ainoa en sitten ihan pystyisi nostamaan, mutta tosiaan niin kuin sanoin, niin chipotlet tai sitten nämä hapatetut, niin fermentoimalla tehdyt kastikkeet, niin ne on kyllä hyviä. Oliko räyhäkästä? Tiedätkö vielä tänäkään päivänä, mitä siinä makkarassa oli? Tarkemmin en tiedä. Naka. Ovatko poliisit tulleet ikinä katsomaan chilejä? Ei valitettavasti. Mä oon vähän jopa toivonut, että tulis. Koska siitä saisi niin älyttömän hyvän videon. Totta kai mä heti nappaisin kamera ja näyttäisin poliissisetille, että no tulukaapa katsoa, mitä mulla täällä on. Niin siitä saisi niin hyvän videon. Niin vähän on kyllä toivonutkin sitten, että tulis. Mikä chililaike olisit, jos saisit valita? Entä Windows-versio? Luopuisitko mieluummin parrasta vai chilin harrastuksesta? Nyt tuli tiukkoja kysymyksiä. Mikä chililajike olisin? No rokotot on niin monikäyttöisiä, niin ehkä mä joku rokoto sitten mielellään olisi. Mikä Windows-versio? En ainakaan 95. Ehkä siinä nostalgian vuoksi ihan 3.1, kun se on ensimmäinen Windows, mitä itse olen käyttänyt. Luopuisitko mieluummin parrasta vai chili-harrastuksesta? No kyllä jos jompikumpi olisi pakko luopua, niin kyllä se nyt parta lähtisi sitten ennemmin kuin harrastus. Lempiruoka. Mulla ei mitään yksittäistä lempiruokaa ole. Kakarana ehdoton suosikki olisi paketti ja jauheliha kastike. Tykkään siitä edelleenkin, mutta että en osaa kyllä ihan silleen yhtä ainoaa sanoa. Pizza on hyvää, kebappi on hyvää, pasta on hyvää. Kala on hyvää, kaikki tämmönen niinku on kyllä hyvää, niin en osaa nykyään sanoa kyllä yhtä yksittäistä. Mikä on ollut haastavin kasvatusprojekti ja miksi? Ei mulla kuitenkaan niin haastavia ne sitten lopeen kaiken ole ollut, että kun on ollut niin vähän kasveja ja kuitenkin niin lyhyt aika sitten, mitä on testannut, niin ei ne ole silleen niin vaikeita ollut, mutta jos on pientä haastavuutta kuitenkin, mitä jos nyt jotakin sanoo, niin on se, että kun on ollut näitä lannoita ja kasvualusta vertailuita, niin siinä sen, että mä esimerkiksi sain mitattua, että mulla on niin kuin tismalleen saman verran tulee annettua sitten lantaa, kun mulla oli se kasvualusta vertailun kookoskuidun ja sammaleen kanssa, ja kun se sammal oli esilannotettu ja kookoskuitu ei ollut, niin mun piti biolanilta ottaa selvää sitä, että minkä verran siinä sammaleessa on sitä lannotetta, että mitä se vastaa puutarhan kesässä, että minkä verran mun pitää sitten lannottaa sitten ensinnä sitä kookoskuitua ennen kuin mä lähden lannottamaan sitä kasvusammalta, niin tämmönen nyt on ollut pieni haaste, mutta ei se sekään lopen kaiken niin hankala kuitenkaan ollut, etteikö siitä selvinnyt olisi. Ja sitten vielä muutama kyssäri, mitä on hyvin useasti joko striimeissä tai toisten videoiden kommenteissa kysytty. Useasti kysytty, että mitä nämä patit, mitä mulla on käjessä, niin on. Näitä mulla on ihan ympäri mun kehua. Selässä on paljon, on jalakossa siis ihan joka puolella. Ne on kasvaimia.
Mulla on semmoinen parantumaton hermostosairaus kuin neurofibromatoosi, niin nuo on sitten sen taudin aiheuttamia kasvaimia. En ala nyt sen enääpä siitä neurofibromatoosista selittää, videosta tulisi aivan liian pitkä, niin kattokaa vaikka Googlesta, jos tarkemmin kiinnostaa. Ja toinen, niin kyllä ne on leuat, jotka mulla paukkuu monesti noilla videoilla, kun mä jotakin syön. Mutta tatuoinnista kysytään aika useasti ja viime Q&A-videon jälkeen on tullut muutamia uusia lisää. Tuossa on mun pojan piirtämä kuva minusta, kun minä hypin yhdellä jalalla trampoliinilla. Tuossa on mun tytön piirtämä kuva minusta. Isille lukee S väärinpäin. Siellä on minun pojan piirtämä kuva itsestänsä ja tytön piirtämä kuva itsestänsä ja aiheeseen liittyvä teksti. Tuolla on pojan piirtämä Super Mario. Tuossa on hyvin henkilökohtainen tatuointi Ouroboros, tuommoinen itseään syövä käärme. Iso merkitys mulle. Ja tuolta löytyy sitten kans hyvin henkilökohtainen tatuointi. Ja sitten siinä vielä kiinaksi kirjoitettu Ninja. Ja Ninja on siis minun koiran nimi. Nämä lasten piirtämät kuvat, niin ajatus oli siinä, että en halunnut ottaa sitä perinteistä nimiä ja syntymäaikaa. Siinä ei mitään vikkaa sinällään ole, mutta kun se löytyy niin monelta, niin ajattelin vähän eri lailla asian tehdä. Ja siitä päästään kysymykseen, että missä Ninja on. Varsinkin striimeissä on, niin jos ei Ninja ole ollut striimeissä mukana, niin aina kysytty sitten, että missä Ninja on. Niin, mä oon siis eronnut ja mulla lapset on niinku viikon minulla ja viikon äitillänsä, niin koira kulkee aina lasten mukana, eli minun viikolla kun lapset ei ole mulla, niin myöskään koira ei ole mulla. Ja yleensä tulee aina mulla kaikki videot kuvattua sitten nimenomaan silloin kun lapset on äitillänsä, niin niillä viikkoilla mulla on paljon enemmän aikaa ja helpompia videoita kuvata, niin silloin ei myöskään koira ole täällä. Eli striimejä varten oon vartavasten hakenut Ninjan aina tänne, että se saa mukana sitten olla. Ninjasta löytyy ihan omiakin videoita ja mahdollisesti kuvataan jossain vaiheessa lisää sitten. Iso kiitos kaikille, jotka videoita katsoo, jotka on kanavan tilannut ja kommenttia laittanut. Ilman teitä ei olisi muakaan, jos ei näitä videoita kukkaan katsoisi, eihän mä näitä tekisi. Jatkuvasti mä yllätyn siitä, että kyllä näitä videoita oikeasti katsotaan. Olipa se sitten yksi yksittäinen kommentti, että oli tosi hyvä video, että tästä oli tosi paljon apua. Tai sitten jotkut laittaa ihan privaattiviestinä, on laittaneet mulle, että kuinka paljon on oppinut mun videoista. Ja ollaan tultu ihan yhteiskuvaankin haluamaan mun kanssa kadulla sanomaan, että hei, sulla on hyvä kanava ja näin. Niin se aina mua hämmästyttää sitten, että kyllä niin kuin siellä on oikeita ihmisiä takana, jotka niitä videoita katsoo ja näin. Niin se on aina tuntuu ihan mielettömän hienolta. Ei siinä. Paina peukkua. Tilaa kanava. Kiitos. Minä olen Sili Ile. Ei se polta pahasti.